Niin, katso sitä leinipuskua. Joo. Olisi tulossa sinne midiin ehkä. Ei toi ihan hyvä tossa persessillä. No, vat... Niin. Älä tosta pommia näkötään. Ja jos pommi ei kyllä ollut midis. Ei se kyllä. Siinä on midi. Saattaa kiipeillä. Ehkä vähän. Okei, vittu. Joo, puski keino. Avikko. Microphone muted. Toinen keino. Vittu! Microphone out. Ei vittu, puski maine. Ei oo todellista. Ei ala povis. Janne voittaa. Molemmat ammu 3 lipasta ohi. Joo. Siellä on bossi longille. Vappi. Nice. Longi bossi vielä. Kahis. Keivi. Rampi. Rampi. Rampi ja keivi. Keivi vielä, keivi vielä. Keivi, keivi. Mitä vittua? Mitä sieltä tapahtuu? Janne vetää 4v1 klutsin. Joo. Mikä Rander? Kuka lähtee varikolle? Ää kaksi ei tietenkään lähde, mutta...